Oikein lämpimästi tervetuloa tähän Vahvuudet esiin. Tunnista vahvuutesi, rakenna vaikuttava asiantuntijabrändi webinaariin. Mun nimi on Laura Paasa ja olen tässä webinaarissa toinen vetäjistä. Ja sitten siellä on mun kollega Riikka. Haluatko sä sieltä huiskutella? Moi. Esitellään itsemme vähän tarkemmin tuossa vähän ajan päästä, mutta ihan ensimmäiseksi vähän sitä, että miksi me ollaan tässä webinaarissa nyt ja miksi me halutaan puhua vahvuuksista ja asiantuntijabrändistä. Me Riikan kanssa lyötiin hynttyyt yhteen tuossa joku aika takaperin ja päädyttiin keskustelemaan ensinnäkin siitä, että miten työelämä on muutoksessa ja miten tärkeää on, että ihminen tunnistaa omia paitsi osaamisiaan, niin myöskin vahvuuksiaan. Ja päädyttiin käymään keskustelua siitä, että miten äärimmäisen tärkeää työelämässä on se, että me kyetään rakentamaan itsellemme sitä sellaista vaikuttavaa asiantuntijabrändiä, koska nykyajan tällaisessa hektisessä ja hyvin muuttuvassa työelämässä ja maailmassa se, että me pystytään erottautumaan asiantuntijoina, on ihan äärimmäisen tärkeää. Ja se on tärkeä taito, ja me halutaan olla ihmisiä siinä auttamassa. Eli tämä on meille molemmille ikään kuin sydämen asia, ja haluttiin tuoda meidän asiantuntijuus yhteen ja auttaa ihmisiä tällaisen vahvuusperusteisen asiantuntijabrändin rakentamisessa. Miksi tämä aihe on sitten ajankohtaista juuri nyt? Niin kuin mä sanoin, työelämä on muutoksessa, yhteiskunta on muutoksessa ja maailma on muutoksessa. Ja meillä ehkä entistä vahvemmin on tarve sille, että me kyetään tosiaan erottautumaan, tuomaan esiin omaa osaamistamme ja vahvuuksiamme. Paitsi siitä näkökulmasta, että se on lähtökohtaisesti meille itsellemme tärkeää ja luo merkityksellisyyttä sille, että miten me rakennetaan omaa uraamme ja miten me nähdään se oma urapolku tärkeänä ja itselle sopivana juttuna. Mutta meidän tarvitsee osata myöskin perustella sitä omaa osaamistamme myös niille potentiaalisille työnantajille, verkostoille ja niin edelleen. Me tarvitaan niitä erottuvuustekijöitä. Eli vahvuuksien tunnistaminen ja hyödyntäminen on todella tärkeää myös sen sellaisen formaalin osaamisen lisäksi. Työelämä on myös muuttunut sillä tavalla, että me ei enää välttämättä työskennellä vaikkapa saman työnantajan palveluksessa tai samassa tehtävässä koko meidän työuraamme, vaan ihmisten urapolut muotoutuu, liukuu ja muovautuu myös toimiala- ja organisaatiorajojen yli. Ja myös tällainen niin kuin projektimainen tapa ja verkostomainen tapa työskennellä on lisääntynyt. Ja tällaisissa konteksteissa on ihan äärimmäisen tärkeää, että meillä on valmiuksia paitsi tunnistaa, niin myös osoittaa ja näyttää, tehdä näkyväksi meidän osaamista ja vahvuuksia. Muuttuvassa työelämässä myöskin se meidän tuttu ja turvallinen työtehtävä, ala tai ammatti saattaa loppujen lopuksi aika nopeasti ja radikaalistikin muuttua. Ja tässäkin me tarvitaan sitä ymmärrystä siitä omasta potentiaalista. Eli siitä, että jos se mun työtehtävä muuttuukin, niin miten mä pystyn hyödyntämään sitä omaa potentiaaliani jossain toisissa tehtävissä esimerkiksi, tai siinä muuttuvassa työelämässä ja työelämän konteksteissa. Ja tähän me tarvitaan osaamisen ja vahvuuksien tunnistamista ja sanoittamista. Vahvuuksien tunnistaminen, osaamisen tunnistaminen ei aina ole helppoa, eikä me välttämättä aina osata sitä tehdä, ainakaan niin hyvin kuin voitaisiin. Ja siitä voi olla monenlaisia haasteita, erityisesti työelämäkonteksteissa. Aika monesti kuulee ihmisten sanovan, että no mä oon tehnyt vähän kaikenlaista ja mä oon ollut vähän siellä ja täällä, ja kyllä mä osaan itse asiassa aika monenlaisia juttuja. Mutta meillä ei välttämättä ole sanoja eikä meillä ole osaamista jäsentää sitä meidän moninaista työkokemusta, moninaista osaamista, moninaisia vahvuuksia. Ja tällainen epämääräisyys johtaa sitten siihen, että esimerkiksi työelämässä tehtävänjako, se, että millä tavalla vaikkapa tiimissä tehtäviä jaetaan, voi
ollakin epätehokasta ja se voi olla myös epämotivoivaa, jos ihmisten parhaat vahvuudet ja osaaminen ei pääse hyötykäyttöön. Vajaa osaaminen ja se, että jos me ei saada myöskään tukea oman osaamisemme ja vahvuuksien tunnistamiseen, hyödyntämiseen ja kehittämiseen, voi johtaa myös alisuoriutumiseen työelämässä. Ja tästä on totta kai ihan valtavan suuria haittoja siitä, että jos ihmiset ei pääse hyödyntämään sitä aitoa, parasta potentiaaliaan, se vaikuttaa suoraan esimerkiksi motivaatioon ja hyvinvointiin. Se, että me ei tunnisteta osaamista eikä osata siitä viestiä, voi myös aiheuttaa meille tällaista niin kuin työpanoksen menettämistä, voi aiheuttaa ylimääräisiä turhia rekrytointeja organisaatioissa ja pahimmillaan jopa mainehaittaa siitä, että meillä ei olekaan ne oikeat ihmiset tekemässä oikeita asioita. Keskeinen asia tässä meidän näkökulmassa ja meidän valmennuksissa on se, että me tarvitaan ihmisiä ympärille. Kukaan meistä ei rakenna omaa uraansa ja osaamista ja vahvuuksiaan yksin kuplassa, vaan me tarvitaan aina ihmisiä ympärille. Ja ihmiset meidän ympärillä, verkostot, on meille rikkaus myös. Eikä se myöskään riitä, että vain sä yksin olet tietoinen omista vahvuuksista ja osaamisestasi. Muuttuvassa työelämässä se ei vaan yksinkertaisesti riitä. Myös muiden on tiedettävä, missä sä oot hyvä, mistä sä innostut, mikä sua innostaa, motivoi, minkälaisissa tilanteissa sä pääset flow-tilaan. Ja toisaalta sen, mihin suuntaan sä haluat kehittyä, mitkä on sun tavoitteita, mitä kohti sä olet menossa. Ja ihan äärimmäisen tärkeää työyhteisöissä on se, että me tullaan tietoiseksi toistemme vahvuuksista, innostuksen kohteista ja niistä tahtotiloista, mihin me halutaan yhdessä olla menossa. Eli on tärkeää, että meidän kollegat, esihenkilöt, asiakkaat, yhteistyökumppanit ja muut verkostot on tietoisia siitä, että mitkä sun ne parhaimmat vahvuudet on. Eikä se välttämättä tosiaan haittaa, vaikka sun lähipiirikin on tietoinen niistä, koska silloin kun ne meille rakkaimmat tietää parhaat vahvuudet, niin he myös aika monesti voi auttaa meitä hoksauttamaan, että no hei, kylläpä sä hoidit ton homman hienosti, tai voisit ehkä vielä tuota vahvuutta käyttää paremmin jossain tilanteessa. He näkee meissä ihan erilaisia asioita kuin me välttämättä itse. Itse voidaan olla aika sokeitakin meidän vahvuuksille. Me tosiaan Riikan kanssa halutaan olla auttamassa ihmisiä löytämään, kirkastamaan, tunnistamaan, sanoittamaan parhaita vahvuuksia. Ja me halutaan auttaa rakentamaan vaikuttavaa asiantuntijabrändiä vahvuusperusteisesti, eli ikään kuin niiden meidän parhaiden vahvuuksien varaan. Mä olen tosiaan Laura Paaso, olen Vahvuuttamon toinen perustaja, vahvuuksien asiantuntijaksikin ehkä voisi sanoa. Mä olen oikeastaan koko mun työurani työskennellyt ihmisten parhaan potentiaalin löytämiseksi ja niin, että se paras potentiaali pääsisi myös hyötykäyttöön työelämässä. Teen tällä hetkellä myöskin väitöskirjaa ja tutkin sitä, että mikä tekee urapoluista merkityksellistä ja minkälaisia valintoja me tehdään, jotta meidän elämä olisi mahdollisimman hyvää paitsi itsellemme, niin myös muille. Ja tällainen tulevaisuusorientoituneisuus ja tulevaisuusorientoituneiden urapolkujen kehittäminen ja niissä ohjaaminen on mulle intohimo ja suuri sydämen asia. Ja tosiaan tässä valmennuksessa, mitä me teille kohta esitellään, hyödynnetään Vahvuuttamon ydintuotetta, tavaramerkkiä, voimakehää, ja tämä meidän valmennuskonsepti perustuu sille voimakehämenetelmälle. Ja sitten minulla on kollega Riikka. Haluatko esittäytyä myös meidän kuulijoille? Kiitos Laura. Hyvin esittelit meidän alustuksen tähän ja tämän meidän jaetun mission. Eli kuinka oikein autetaan osaajia, asiantuntijoita luomaan merkityksellisiä urapolkuja. Ja mun pointti tai mun lähestymiskulma siihen on nimenomaan viestinnän kautta siihen, että miten ne omat vahvuudet, osaamiset
oikein sanotetaan, että ne muut ymmärtää, ne verkostot saa siitä kiinni ja brändi pääsee kehittymään. Urapolut pääsee menemään niille oikeille urille. Eli toisin sanoen löytämään sen brändin punaisen langan. Mä oon toiminut asiantuntijoiden brändien kehittämisen parissa jo 7 vuotta ja meillähän on tosiaan tämän nykyajan työelämässä ammattiin ei enää valmistuta, vaan se on nimenomaan, että urat luodaan itse. Sen takia on tosi tärkeää, että siihen käyttää aikaa, että mitkä on ne mun vahvuudet ja mihin minä olen oikein menossa. Ja juuri sen, että mitkä asiat siinä urassa on ja työssä on oikeasti merkityksellisiä, että siitä urasta pystyy tekemään itselleen mieluista. Tällaisten asioiden parissa on aivan ihana tehdä töitä ja vielä Lauran kanssa, kun meillä on missiot kolahtaa ja osaamisalat täydentää toisiansa. Ja tosiaan asiantuntijuus näkyväksi. Mitä se oikein hyödyttää? Asiantuntijabrändeistä, henkilöbrändeistä on puhuttu jo ehkä 10 vuotta Suomessa. Ja suomalaisille se on vähän vaikea asia, että no miten mä oikein tuon sitä mun osaamista esille ja miten mä oikein sanotan sen ja eikö se ole itsensä kehuskelemista, niin siihen todellakin tarvitsee jäsentelyä ja yleensä tarvitaan myöskin apua siihen sanottamiseen. Me tarvitaan ihmisiä peileiksi siihen, että me voidaan oikeasti tuoda niitä omaa osaaminen esille eikä pitää sitä vakan alla. Ja niin kuin Laura sanoi, tämä meidän valmennus perustuu voimakehän vahvuuskartoitukseen, josta löydetään nimenomaan niitä vahvuuksia ja osaamisia, jotka on siellä ihan ytimessä, joihin kuuluu sen substanssiosaamisen ja positioiden tuoman osaamisen lisäksi löytyy luonteen vahvuuksia, arvoja, kyvykkyyksiä ja jopa oma kiinnostus on erittäin tärkeässä roolissa siihen, mitkä vahvuudet on sieltä sitä kärkeä. Ja henkilöbrändithän eroaa näistä yritysten tai tuotteiden brändistä sillä lailla, että sitä ydintä ei tarvitse keksiä tyhjästä, vaan se täytyy itse tutkiskelulla ja jäsentelyllä löytää. Et jokaisella on jo valmiiksi ainutlaatuinen yhdistelmä sitä osaamista ja kokemusta, että ne erottuvuustekijät löytyy jo. Ne on vaan tunnistettava ja sanoitettava ja tuotua esille. Mitäs hyötyä sitten tästä on, että näitä pääsee oikein sanottamaan ja viemään esille? Rekrytoijat ja asiakkaathan, nehän tykkää selkeydestä. Silloin kun hakee töitä, niin se, että mitä paremmin pystyt sun osaamisen paketoimaan ja sun motivaation tuomaan esille, niin sitä varmemmin sulle tulee kutsu työhaastatteluun. Ja sitä kautta myöskin siihen, että sun osaaminen on vakuuttavampaa ja sitä kautta sitten saa parempaa palkkaa. Asiakkaat myöskin tykkää siitä, että kun ne ei tarvitse kaivella sitä sun osaamista ja arvailla, että mitähän sieltä sun vaatimattomuuden takaa oikein löytyy, niin se helpottaa sekä yhteistyötä että varmistelee lisää kauppoja. Eli siinä kohtaa löytyy hyötyä ihan suoraan sieltä urakehityksessä, mutta ihan siinä ihan työn tekemisen arjessa. Kun sä tunnistat sun vahvuudet ja tiedät, että mikä se sun mukavuusalue on, missä sä oot parhaimmillas, niin sä voit rakentaa sitä sun työtä niin, että sieltä nimenomaan löytyy se, että missä sä pystyt loistamaan. Ja sehän tukee sisäistä motivaatiota, itsevarmuutta, siitä tulee enemmän työn imua, löytyy enemmän merkityksellisyyttä. Niin nämä hyödyt ei liity ihan pelkästään vaan siihen, mitä sulle kuukaudessa tilille kilahtaa tai minkälaiset on urapolkujen mahdollisuudet.
Ja sitten kun se, miten sä sanoitat omaa osaamista, kun se perustuu aitoudelle, kun sä olet ihan oma itsesi, niin se on aina houkuttelevaa. Se on aina herättää enemmän luottamusta. Eli jos sä yrität pitää jotain eri roolia yllä, niin siitä ei välttämättä ihmiset sun ympärillä, niin ne ei välttämättä saa kiinni ihan, että mikä se oikein on, mutta siinä herää pieni epäilys ja siitä voi menettää sitten yhteistyömahdollisuuksia. Joten aitous viehättää ja kannattaa sanottaa niitä omia aitoja vahvuuksia ja osaamista. Ja nyt me ollaan käsitelty aika paljon sitä niin yksilön lähtökohdasta, että mikä tämä asiantuntibrändi oikein on. Mutta tämähän ei ole ihan pelkästään yhden ihmisen mainoskampanja tai yhden ihmisen prosessi. Ja kaikista eniten tästä hyötyy, kun koko tiimi tutkii, että mitkä näitä onkaan koko tiimissä olevien henkilöiden vahvuuksia. Silloin työtehtävät voidaan jakaa paremmin, kun tiedetään, että hei, että missä kukin on parhaimmillaan. Ja sehän näkyy ihan heti tai suoraan näkyy tuloksellisuudessa. Ja sitten nämä välilliset hyödyt, mitä oikein on, mitkä tulee siitä, kun kokee enemmän työnimua ja merkityksellisyyttä, niin siitä tulee sujuvampaa yhteistyötä ja sieltä taas kannattavuus kasvaa. Varsinkin asiantuntijatyössä näillä asioilla ihan tosi paljon merkitystä, koska se ei ole tuotannollista hommaa, jossa koneet tekee, vaan se on nimenomaan ihmiset tekee. Ja asiantuntijatyössä, kun tarvitsee käyttää nimenomaan sitä ajattelua ja jäsentelyä, ja kun sitä tekee siellä mukavuusalueella, niin onnistumisia tulee enemmän. Tämä on ihan tutkittu asia, ja itse asiassa Laura on tästä puhunut muun muassa Kalevalle, niin jos teillä on Kalevan tilaus, niin käykää sieltä lukaisemassa. Ja kysykää sitten Lauralta LinkedInissä lisää. Tosiaan kun tämä työelämä on hillittämässä murroksessa, kukaan ei tiedä, miltä työelämä oikein näyttää 5 vuoden päästä ja kuinka paljon meidän substanssiosaamisella on hyötykäyttöä silloin. Niin sen takia, jotta sun ura olisi tulevaisuuskestävä, niin se, että millä sä pystyt kuitenkin sun uraasi kehittämään jatkossakin, on se, että sä käytät niitä tunnistat sun vahvuudet ja sä voit kehittää sun oppimistaitoa ja oppia niitä uusia substanssiosaamisia. Mutta se, mikä ei muutu missään vaiheessa, on se sun ydin ja sieltä ne vahvuudet ja osaamiset. No mitä sitten organisaation kohdalla? Kaikki asiantuntijat, jotka tekevät asiakasrajapinnassa töitä, edustavat organisaatiota. He ovat brändilähettiläitä, halusivat he tai ei. Ja se on organisaation brändin kannalta erittäin oleellista, että jokainen asiantuntija osaa tuoda omaa osaamistansa esille ja pääsee loistamaan. Tämä lisää nimenomaan organisaation strategista kyvykkyyttä siihen, että kun tulevaisuudessa mahdollisesti tulee muutoksia markkinassa, niin pystytään uudelleen ohjaamaan sitä, että minne osaaminen ja vahvuudet, joita jo organisaatiossa on, mihin ne oikein viedään. Se on sellaisia asioita nimenomaan siitä, että mitä tästä asiantuntijabrändistä on hyötyä. Se on hyvin monella eri alalla, tasolla. Mutta miten se oikein tehdään? Seuraavassa slaidissa näkyy 7 kohdan jaottelu siihen, että mitä oikein asiantuntijabrändistä löytyy. Älkää huolestuko, me ei tulla ottamaan 7 eri webinaaria siihen, että käydään yhtä asiaa läpi, vaan
nämä asiat tulee integroidusti voimakehäkartoituksen aikana. Ja seuraavassa slaidissa näkyy yksinkertainen simppeli systeemi, että miten tämä oikein kaikki saadaan näkyväksi. Eli kartoitus on toi tunnista-osio, reflektointi ja sanoittaminen tapahtuu siellä ryhmässä. Ja tämä on varmasti sellainen asia, että kun ajatellaan, että no minähän voin tehdä tämän itsekin, kuinka moni tämän ihan oikeasti tekee. Ja sitten kun ollaan siinä oman peilin edessä, niin se introspektio itsekseen ei vaan riitä siihen. Että siihen tarvitaan nimenomaan sitä sanoittamista ja apua. Niin me luodaan se tila ja fasilitoidaan niin, että jokainen pääsee kiteyttämään ja sanoittamaan, jotta pääsee oikeasti toteuttamaan sitä, valitsemaan ne kanavat, missä oikein tuo sitä omaa osaamista ja brändiä esille, niin että se ei vaan jää vain sellaiseksi kiva tietää osioksi. Tällaisella systeemillä mennään eteenpäin. Ja sitten tällainen ajatuksia herättelevä asia, että minkälaisia on sitten ne vahvuuksille rakennetut asiantuntijabrändit. Me keskusteltiin tästä Lauran kanssa ja meille tuli mieleen erityisesti Ilkka Paananen, joka on toimitusjohtaja Supercellillä. Hän on tunnettu nimenomaan erityisestä johtajuusfilosofiastaan. Ja hän nimenomaan siitä, että kuinka hän pyrkii tukemaan itseohjautuvuutta. Supercellihän on tunnettu nimenomaan siitä, että valta on nimenomaan tiimeillä. Ilkan brändi ei ole mitenkään erityisen kovaääninen. Hän ei pyri siihen, että hän olisi joka paikassa esillä, mutta silloin kun hän on, hänen sanansa ja viestinsä on tarkkaan harkittua, painavaa ja aitoa. Ja se on sellainen asia, että nimenomaan että brändien ei tarvitse, asiantuntijabrändi ei rakennu sillä lailla, että pyrkii olemaan kaikista kovaäänisin ja mahdollisimman monessa paikassa. Näkyvät tarvitsee, mutta sen voi valita itselleen sopivaksi ja nimenomaan niissä omissa foorumeissa. Tällaisesta on esimerkki muun muassa niin kuin lisäksi Mona Moisala. Että hän on aivojen asiantuntija ja psykologian tohtori aiheesta. Hänellä on siis erittäin syvä osaaminen ja akateeminen osaaminen nimenomaan aivojen neurologiastaan, keskittymiskyvystä, kuinka digitaalinen aika oikein kuormittaa meidän aivoja. Ja hänellä on taito, vahvuus sanoittaa se niin, että kansakin ymmärtää. Ja häneltä on juuri tullut kirja ulos nimenomaan aiheesta keskittymiskyky digitaalisena aikana ja kuinka me voidaan oikein auttaa meidän aivojamme pärjäämään. Ja ne on nimenomaan ymmärrettäviä, jopa viihdyttäviä, se, että ne on inspiroivia. Eli hän käyttää omien sisältöjensä oman brändinsä rakentamisessa, eli siinä toteutavaiheessa, vahvuuttaan siinä, että kuinka hän osaa oikein sanottaa. Minkälaisia brändejä sulle oikein tulee mieleen? Tätä kannattaa miettiä, että mitä brändejä, minkälaisia henkilöbrändejä oikein itse kokee resonoivaksi. Ja sitten analysoida hieman, että mitkä ne on ne asiat, jotka nimenomaan siellä resonoi. Ja katsoa, vähän benchmarkata, että sopisiko itselle jokin samanlainen tapa. Kaikki, mitä arvostaa ja ihailee, ei tietenkään ole sellaista, mistä kopioida tai ottaa mallia, mutta sieltä yleensä löytyy joku sellainen kulma. Tosiaan kaikkea ei tarvitse itse keksiä, ei tietenkään pidä olla kopioija, mutta näinhän se on, että ideat eivät ole ainutlaatuisia, vaan toteutus.
tärkeää on löytää se oma tapa toteuttaa. Ja silloin, kun se on oma tapa toteuttaa, niin se perustuu nimenomaan aitouteen. Ja brändi on vielä vaikuttavampi, kun se on selkeä. Eli siihen tarvitsee jäsentelyä, sanoittamista, uudelleen sanoittamista. Eli aina kun sen ajan käyttää, niin se maksaa itsensä takaisin säästetyssä ajassa ja todennäköisesti suuremmassa palkassa. Ja tämä tarvitsee suunnitelmallisuutta, jotta se nimenomaan A tapahtuisi ja B ei olisi niin kuormittavaa. Laura, sä voit jatkaa tästä, että miten me voidaan oikein tukea sitä suunnitelmallisuutta? Joo, me tosiaan laadittiin Riikan kanssa tällainen asiantuntijabrändivalmennus, jonka ajatuksena on juurikin se, että me autetaan ihmisiä konkretisoimaan, tuomaan esiin, jäsentämään omia vahvuuksia ja omaa osaamista ja sitä kautta rakentamaan itselleen sitä vaikuttavaa asiantuntijabrändiä. Ja me ollaan rakennettu tällainen konsepti, jonka avulla me pystytään tukemaan tätä suunnitelmallista selkeää asiantuntijabrändin laadintaa niin, että jokaisen ihmisen autenttiset, aidot vahvuudet pääsee esille. Tämä meidän valmennus, tässä slaidilla näkyy tämmöinen perusversio siitä, eli ikään kuin sellainen niin kuin perusajatus, perusrakenne. Valmennus itsessään on siis räätälöitävä, eli me tehdään mielellään erilaisten organisaatioiden kanssa yhteistyötä ja nimenomaan räätälöidään teidän tarpeisiin sopiva toteutus. Mutta tässä on tällainen esimerkkimalli ja vähän niitä sisältöjä ja rakennetta, että mitä tämä valmennus pitää sisällään. Valmennus ensinnäkin alkaa ennakkotehtävällä ja alkukyselyllä. Eli me kartoitetaan vähän sitä, että millä tavalla meidän valmennukseen osallistuvat tällä hetkellä tunnistamat omia vahvuuksiaan ja mitä he ajattelevat omien vahvuuksiensa käytöstä tällä hetkellä ennen valmennusta. Ennakkotehtävässä he myös pääsevät jo vähän vahvuuksien tunnistamisen makuun. Lisäksi me ennen valmennusta asetetaan yhdessä tavoitteita ja orientoidutaan. Sen jälkeen meillä on näitä valmennustapaamisia. Niitä voi olla 3 tai niitä voi olla enemmän. Ja toki me voidaan myös räätälöidä lyhempiäkin, vaikka 1 päivän mittaisia tällaisia tehotyöpajoja, joissa sitten jokaisessa on oma aiheensa. Ja ollaan ajateltu, että esimerkiksi tällaisessa 3 tapaamisen mallissa me aloitetaan sillä, että ensimmäisessä työpajassa pohditaan sitä, että kuka mä oikeastaan olen ihmisenä ja asiantuntijana ja mikä mulle on tärkeää työssä, mitä mä haluan tavoitella tai saavuttaa omalla urallani. Sitten toisessa työpajassa aiheena on se, että miten mä toimin yhdessä muiden kanssa, miten mä toimin erilaisissa vuorovaikutustilanteissa, muutostilanteissa, mikä mua innostaa ja toisaalta motivoi ja ehkä mitkä on sellaisia asioita, jotka mua myös kuormittaa, koska omien kuormitustekijöiden tunnistaminen on myös ihan äärimmäisen tärkeää, kun mietitään sitä omaa tulevaisuutta ja omaa uraa ja työtä. Ja 3. työpajassa sisältönä on sitten se, että mitkä asiat, mitkä tekijät mahdollistaa mun kehittymisen, tavoitteiden saavuttamisen, sen, että mä pyrin omassa elämässäni ja urallani eteenpäin. Ja tuon 3. työpajan lopuksi tai sen jälkeen sitten täytetään myös tällainen päättökysely, jossa ikään kuin palataan niihin samoihin asioihin, joita tuossa alkukyselyssä kartoitettiin. Eli sitä, että miten mä koen nyt valmennuksen jälkeen tunnistavani omia vahvuuksiani ja hyödyntäväni niitä vaikka siinä omassa työssä. Eli meillä on tällaisia konkreettisia tapaamisia, me pidetään niitä ihan äärimmäisen tärkeinä, koska niin kuin Riikka tuossa sanoi, niin
me tarvitaan vuorovaikutusta ja me tarvitaan ihmisiä ja niitä peilejä ympärillemme, kun me lähdetään pohtimaan sitä, että mikä olisi se mun paras mahdollinen tapa tuoda omia vahvuuksia esille. Ja ollaan rakennettu tämä tällaiseksi vuorovaikutukselliseksi prosessiksi myös, eli aina yhdessä muiden kanssa ja meidän ohjaamana tehdään sitä työskentelyä. Meidän valmennus sisältää tosiaan nämä tapaamiset, mutta sen lisäksi myös tapaamisten välissä tapahtuu itsenäistä työskentelyä. Eli meillä on aina pieniä tehtäviä työpajojen väliin, joissa sitten pääsee omien vahvuuksiensa äärellä ja sen oman brändin rakentamisen äärellä työskentelemään. Joka ikiselle osallistujalle tässä valmennuksessa tehdään tosiaan voimakehä, laaja-alainen vahvuuskartoitus sekä se oma henkilökohtainen henkilöbrändistrategia luodaan siinä yhteistyössä muiden kanssa ja meidän ohjaamana. Ja valmennus sisältää tosiaan aina sitten myös tämän kyselyn, eli alussa ja lopussa tehdään pieni kysely liittyen vahvuuksien tunnistamiseen ja hyödyntämiseen. Ja tämän kyselyn avulla me myös pyritään siihen, että me tehdään näkyväksi tällaisen valmennuksen vaikuttavuutta, paitsi henkilöille ja osallistujille itselleen, niin myös sit vaikka sille organisaatiolle. Ja toki onhan meille itsellekin tärkeää palautetta se, että me pystytään todentamaan, että tällä vahvuusperusteisella valmennuksella on vaikuttavuutta. Tämä on ikään kuin se perusrunko, mutta tosiaan, niin kuin sanottua, me pystytään räätälöimään näitä työpajojen määriä ja sisältöjä organisaatiokohtaisesti. Meillä on myös tällä hetkellä avoin tällainen online-toteutus, johon periaatteessa kuka tahansa yksittäinen henkilö, asiantuntija voi myös ilmoittautua mukaan. Eli kyseessä on ryhmävalmennus, mutta niin, että sinne voi yksittäiset osallistujat ja täysin avoimesti kuka tahansa voi ilmoittautua mukaan. Ja tämä tulee olemaan tällainen 3 kerran valmennus tuossa kesäkuussa. Kerron siitä kohta vähän lisää. No mitä hyötyä tästä valmennuksesta sitten on? Kuten sanottua, pohjautuu tuohon meidän voimakehä-vahvuuskartoitukseen ja menetelmään, joka itsessään on ihan todella laajasti tutkittu ja perustuu kansainväliseen laajaan tutkimustietoon ihmisten vahvuuksien hyödyntämisestä, tunnistamisesta, sanoittamisesta ja siitä positiivisista hyödyistä. Konkreettiset hyödyt yksilölle on se, että me tarjotaan sitä ohjattua valmennusta ja totta kai se kaikki valmennusmateriaali yksittäiselle osallistujalle. Se, että me tehdään tätä ohjatusti, on lisäarvo itsessään ja auttaa joka ikistä valmennettavaa valmennukseen osallistujaa tunnistamaan ja hyödyntämään omia vahvuuksiaan brändin luomisessa. Sitten tosiaan yksilö saa tämän vahvuuskartoituksen ja myöskin hän työstää itselleen ohjatusti tämän henkilökohtaisen brändistrategian. Me voidaan nähdä myös, ja meillä on olemassa tutkimusnäyttöä siitä, että tällainen vahvuusperusteinen työskentely tuo myös positiivisia vaikutuksia esimerkiksi ihmisten itsetuntemuksen vahvistumiseen ja siihen, että ihminen, joka pystyy tunnistamaan omia vahvuuksiaan, niin hänellä on myös paremmat valmiudet edistää omaa urakehitystään ja uralla ehkä menestymistä myös. Lisäksi voidaan nähdä, että oman työn ja itsensä johtamisen taitojen ja valmiuksien kehittyminen on parempaa sellaisilla henkilöillä, jotka ovat tietoisia omasta siitä kokonaisvaltaisesta vahvuuspotentiaalistaan. Ja sitten jos ajatellaan organisaatiota, miksi kannattaisi tilata tällainen valmennus teidän organisaatiolle, työtiimille tai vaikka koko organisaatiollekin. Niin kuin tuossa Riikka sanoi, että henkilöbrändi, asiantuntijabrändi ei ole pelkästään yksittäisen ihmisen mainoskampanja, vaan me pystytään asiantuntijoiden tunnettuuden lisäämisellä vahvistamaan myös koko organisaation brändiä ja viemään eteenpäin sitä organisaation palvelua, tuotetta tai mitä se nyt onkaan, mitä siinä organisaatiossa halutaan tehdä ja edistää. Voidaan nähdä myös ihan konkreettisesti hyötyjä asiantuntijatiimien yhteistyössä, eli siinä, että millä tavalla työtä tehdään, miten työtä jaetaan ja miten siitä työstä tulee paitsi tehokkaampaa, niin myös tuloksellisempaa.
Vahvuuksien tunnistaminen ja hyödyntäminen edistää myös organisaatioissa työntekijöiden hyvinvointia ja sitoutumista, eli voidaan nähdä ihan suoria vaikutuksia hyvinvointiin, työhön sitoutumiseen, työn imuun ja kokemukseen siitä merkityksellisyydestä, mutta myös esimerkiksi on olemassa ihan kansainvälistä tutkimusnäyttöä vähemmistä sairauspoissaoloista niillä henkilöillä, jotka tunnistavat omia vahvuuksiaan. Organisaatioiden muutoskyvykkyys vahvistuu, kun ihmiset ovat tietoisempia siitä, että mitä ne on ne valmiudet. Eli ei tuijoteta pelkästään niitä titteleitä tai niitä yksittäisiä taitoja tai osaamisia, vaan nähdään ihmisten potentiaali laajemmin. Niin silloin me pystytään myös paremmin sopeutumaan muutoksiin ja luovimaan niissä muutoksissa. Vahvuuksien tunnistaminen myös vahvistaa asiakastyytyväisyyttä. On olemassa kansainvälistä tutkimusta siitä, että organisaatiot, joissa ihmiset pääsee toimimaan parhaimpien vahvuuksiensa kautta ja niiden äärellä, niin myös asiakkaat ovat tyytyväisempiä ja uskollisempia. Eli he palaavat hakemaan palveluita, tuotteita sellaisesta organisaatiosta, jossa henkilöstö voi hyvin. Ja tämän tyyppisiä ei ihan pieniä hyötyjä voidaan sitten tällaisellakin valmennuksella saada aikaan. No nyt jos sä siellä mietit, että no mitenkäs mä pääsen mukaan tähän tai miten mä saisin tällaisen tilattua omalle työtiimilleni tai organisaatiolle, niin tässä on teille suorat linkit. Eli tuossa ensimmäisenä on tämä meidän avoin online-ryhmä, eli kenelle tahansa asiantuntijalle, joka haluaa rakentaa itsellensä vaikuttavan vahvuusperusteisen asiantuntijabrändin. Heille tarkoitettu avoin valmennus. Ryhmä kokoontuu 3 kertaa kesäkuussa 2 tunnin tapaamisina. Ja ilmoittautuminen on auki tuohon valmennukseen. Valmennuksen hinta on 450 € plus alvi. Eli ei ole edes kauhean hintavasta valmennuksesta kyse. Ja sitten mikäli sä toivot, että lähdetään rakentamaan teidän organisaatiolle, tiimille tällainen räätälöity asiantuntija-brändivalmennus tilausvalmennuksena, niin sitten tuossa on toinen QR-koodi ja linkki, eli jätä sinne yhteydenottopyyntö. Me ollaan suhun yhteydessä ja lähdetään räätälöimään juuri teille sopiva toteutus. Avoimia online-ryhmiä on tulossa myös ensi syksynä, eli syksyllä 2025 vielä lisää, mutta jos olet nyt jo tosiaan siellä heti into piukeena odottamassa, niin jo kesäkuussa pääsee tämän asian äärelle ja toki sitten työyhteisöjen valmennukset räätälöidään ja ajankohdat määritellään yhdessä teidän kanssa. Tässä vaiheessa oikeastaan ei voi muuta sanoa kuin kiitos siitä, että olit kiinnostunut tästä meidän valmennuksesta, meidän vahvuusperusteisesta asiantuntijabrändistä ja jatketaan ihmeessä keskustelua ja ole meihin yhteydessä joko linkkarissa, sähköpostilla tai puhelimitse tai jätä yhteydenottopyyntö, niin me ollaan suhun päin yhteydessä.